No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä rutineria. tervetuloa uuden konepakettivideon pariin. Mä sanoin muutama video sitten, että mä en tule näitä hetkeen tekemään, mutta nyt on tilanne muuttunut siinä tapauksessa, mä pystyn tekemään tämän näin konepakettivideon, eli 450 euron budjettikoneen, eli käytännössä melkeinpä halvimman mahdollisen koneen, mitä tällä hetkellä pystyy kasaamaan pelikäyttöön tietenkin siis. Ja sen mahdollistaa AMDn uusi Ryzen 3 g eli käytännössä prosessori, missä on näytön sekä prosessori samassa. Ja tässä on niin ne, kahdeksan näitä AMDn Vega-ytimiä ja sitten neljä ydintä ja neljä triadia prosessorin puolella. Ja tämähän mahdollistaa sen, että pystyy tosissaan säästämään noin sen, niin kuin ei tarvitse edellistä näytönohjaanta, jotta niin kuin pelit pyörii kohtuullisesti. Esimerkiksi tällä prossulla GTA V pyörii full hd loviasetuksella 40-50 fps, pubki 25-35 fps loviasetuksella, mutta full hd -la. PF1 40-50 fps, kaikki on siis loveilla ja full hd -la. ja sitten CSK 100-140 FPS, eli varsinkin CS, tämä prossu on erinomainen hintalaatu suhteelta, eli tällä pystyy pelailemaan, ja melkein pystyy pelailemaan jopa niin kuin 140 Hz näytöllä hyvin. Toki sitten ehkä kannattaa vähän panostaa sen verran, hankkia 2400 g tai erillisen näyttiksen. Mutta kuitenkin. Sitten tässä paketissa, mä nyt tosiaan kasannut kaikista kolmesta firmasta taas kerran paketit, mutta tällä kertaa kompletissa on pieni ongelma, mä kerron siitä myöhemmin, kun me päästään kompletin pakettiin saakka. Mutta niin. kovalevy, tää on niin kuin sanoa, halvin mahdollinen paketti mikä mitä pystyy kasaamaan, eli tässä on tavallinen kovalevy. Okei, se voi säästää muutaman euron hankkia 500 kova kovalevy, mutta se ei ole vörtti. Tämä on niin tavallinen kovalevy. Sitten kotelo on halvimpia hyviä koteloita. Big Phoenixin Nova. Tänne mahtuu tuo emolevy hyvin. Kaikki. Tämä ei ehkä ihan kaikista hillisimmasta päästä tämä kotelo on, mutta kun tosissaan puhutaan tästä niin kuin, hintahaitarista, mikä tällä hetkellä tässä osissa on, niin tämä 450 euro on niin pieni semmoinen budjetiltaan, että on hankala, niin kuin, hankala laittaa enempää rahaa niin kuin koneen osin. Ja mä nyt yritän hankkia mahdollisimman hyvät osat mahdollisimman halvalla. Sitten virtalähde. Virtalähde on siis 430. 430-wattia 430 riittää aivan vallan mainiosti tälle paketille. Tämä ei tule viemään kuin ehkä joku 120-150-wattia ihan maksimissaan ilman erillistä näytönohjelmaa, joten ei tule minkäänlaista ongelmaa. Ja tähän näin, mä nimenomaan pistin tämän näin my, virtalähteen virta myöskin sen takia, että tähän pystyy myöhemmin asentamaan erillisen näytönohjelman, jos siltä tuntuu, joten sekään ei ole ongelma. Sitten tuo näette tämän Jimsin BIOS-päivitys emolevyille hommelin täällä, eli tämähän on Jimsin palvelu, eli he päivittää emolevyn uusimpaan bios -version. Tässä tapauksessa, kun puhutaan näin uudesta prosessorista kuin 2200G, joka julkaistiin niin tyyliin viikko sitten, vai onko kaksi viikkoa jo, minähän varma. Kuitenkin se julkaistiin niin vasta, ja sen myötä näissä niin emolevyissä, koska ne on niin tarkoitettu enemmänkin näille vanhemmille Ryzen-prosessoreille, ensimmäisen sukupolven Ryzen-prosessoreille, esimerkiksi 1600X tai 1600, niin, niin näiden näin, niin kuin suoraan paketista nämä ei tue tätä 2200G -tä tai 2400G, vaan BIOS pitää päivittää uudempaan versioon, jotta se toimii. Ja sen takia tässä on nimenomaan JIMSin tämä BIOS-päivitys, koska jotta tämän, niin kuin pystyy päivittämään tämän emolevyn, niin pitää olla prosessori, joku näitä vanhempia raiseneita, joka pistetään ensin siihen kiinni ja sitten päivitetään BIOS avulla, ja sitten vaihdetaan vasta prosessori. Joten tämä ei niin kuin varsinaisesti onnistu suoraan kotona ilman niin kuin, prosessoria ilmaista halvempaa tai vanhempaa Ryzenin prosessoria, joten siksi tässä on mukana, että bios -päivytössä. se maksaa 15 euroa, ja se on ihan kohtuuhintainen minun mielestä. Tässä tapauksessa ei ole muuta vaihtoehtoa vielä. Jos katsot tätä videota niin kuin kuukauden päästä, niin siinä vaiheessa kuitenkin näissä emolevyissä on jo se uudempi biossi todennäköisesti, erittäin todennäköisesti. 100% se varma että tietenkään mä en voi olla, koska ne voi joskus lojua siellä varassa aika kauankin. Mutta kuitenkin, niin, niin. silloin välttämättä tätä BIOS-päivitystä ei tarvitse, mutta jos olla varmoja, että sitä se löytyy, niin, niin kannattaa ottaa sen mukaan tähän pakettiin. Muistit on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tässä tapauksessa tässä paketissa muistit on kalliimmat kuin itse prosessori. Ja mistä tämä johtuu? Tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että AMD Ryzeni, kaikki apuprosessorit, eli missä on se näytönohjelma mukana, käyttää näytönohjelmien muistina keskusmuistia. Mitä nopeampaa keskusmuistia, niin sitä nopeammin se näytönohja myöskin toimii, eli Käytännössä kaikissa apuprosessoreissa, mitä tällä hetkellä on markkinoilla, niin varsinainen pullonkaula on nimenomaan muistiväylän nopeus, ja siihen auttaa nopeammat keskusmuistit. Ja sehän on, siis niin kun, jos verrataan fps niin FPSn puolesta, kun mä aikaisemmin luettelin niitä FPS esimerkiksi vaikka, että CSK 100-140 FPS, jos sulla on hitaampi esimerkiksi vaikka 2133 MHz muistia, jotka on niin halvempi ja ne maksaa joku 80 8 gigaan, 2 kampaa, kaksi, siis 4 gigaan kampaa, 1 8 gigaa, niin, niin silloin FPS saattaa olla jopa niin kuin joku 3-40 huonompi, joten oikeasti kannattaa siinä mielessä katsoa ja hankkia nopeammat muistit. Mä oon laittanut tähän 3000 MHz muistit, ne on nopeat, ja mä oon varmistanut, että ne on yhteen sopivat tämän emolevyn kanssa. Sitten kun sitten tämän paketin, te, saatatte joutua niin kuin BIOSista käymään laittamassa XMP-profiilin käyttöön, joka mahdollistaa tämän nopean nopeuden, koska muuten ne muistit todennäköisesti toimii jollain 2400 tai 2133 MHz, ja tällöin näytönohjaan ei ole niin nopea tässä koneessa joten kannattaa se tehdä ja katsoa sen jälkeen vaikka mekin cpu tai jollain muulla vastaavalla ohjelmalla, että se varmasti on nopeat muistit käytössä tai muistien nopeus on se 3000 MHz. Ei muistien hinnan takia, tämä konepaketti hinta on joku 450, mutta muutama kukari siellä todennäköisesti muistien hinnat pikkasen laskee ja sen myötä niin kuin lähempänä 400 alkaa laittaa paketin kokonaishinta. Tässäkin kannattaa tietenkin pitää mielessä, että tässä ei ole käyttöjärjestelmä tässä hinnassa mukana, joten se pitää vielä erikseen hankkia. Vaihtoehtoja on kaksi, eli käytännössä jos ostaa vaikka Jimsiltä sen, niin se maksaa onko 120 Windows 10 Home Edition, Eikä, onko se Home Premium vai mikä se nykyään on nimeltään Home, kuitenkin Windows 10. Ja toinen vaihtoehto on sitten ostaa jostain foorumilta niin muutamalla kympillä tai parhaimmilla sapilla on kympilläkin jo niin kuin lisenssikoodin, ja itse asentaa sitten sitä sitten lisenssikoodilla ja näin edespäin sen. Siitä tietenkin on 100% se varmuutta, että toimiks ne koodit. Ja jossain välissä oli tää juttu, että Öm, nämä foorumeilla myytävät avaimet on varastettuja tai jotain vastaavaa, mutta se juttu, mitä mä oon seurannut, niin se ei ole kehittynyt eteenpäin vielä mihinkään tavalla, eikä ole vielä 100% varmuutta, että onko ne oikeasti ollut varastettuja. Joten siinä mielessä mä ehkä vielä voin jollakin tasolla suositella sieltä ostamaan, koska se on säästö. Mutta kannattaa olla vähän varovainen sen suhteen. Ne avaimet saattaa jossain välissä sitten lakata toimimasta, sitä ei tiedä. Koska ne ei ole tosissaan niin kuin, <laughs> Ne on ihan uusia avaimia. Ne on todennäköisesti käytettyjä avaimia sen takia. Mutta joo, nyt on katsottu käytännössä Jamesin paketti. Tällä näin koneella pystyy pelaamaan kohtuullisen hyvin. Ei tietenkään puhuta mistään niin kuin huippupelien niin suorituskyvystä, joku Witcheri esimerkiksi 2400G, joka on pikkasen tehokkaampi kuin 2200G, pyörittää Witcheriä loviasetuksella 30 fps. Minun mielestä se ei ehkä ole ihan pelattava vielä, mutta tietenkin konsolipelaajat on eri mieltä, koska hinta on aika lähellä konsoleita, niin tämä on oikeasti sellainen konsol kons konsoli-killeri-konepaketti. Eli nyt on se, että saapii niin kuin paremman koneen samalla hintaa kuin mitä niin kuin tuon pleikkarin tai Xboxin, joten niin. Ja koska tietokoneella pystyy tekemään muutakin kuin pelkästään pelaamaan pelejä, niin tietokone on siinä mielessä myöskin parempi. Mutta ei nyt mennä siihen väittelyyn, että kumpi on parempi konsoli vai tietokone, koska se ei ole tämä videon pointti, vaan mennään seuraavaan pakettiin, joka on Systemastoresta. Ja täällä hinta on 455 euroa tällä paketilla, kun taas Simsillä se oli tosissaan 460 euroa. Eli 5 euroa halvempi paketti. Sama prosessori, muistit on vähän eri, mutta 3000 MHz muistit. Emolevy on myös eri. Kyllä, emolevy eri. Asus oli tuossa ja tässä on Asrokin emolevy. Ja nämä on kanssa yhteensopivat nämä muistit ja sekä emolevy, mä oon varmistanut sen niitä nettisivuilta. Tavallinen kova mikä on ihan täysin sama kuin edellisessä. Kotelo on 35 euroa, sillä Silentium PC Regnum RG1 Pure Black. Perus, peruskotelo oikeastaan tämmöinen, missä on ATX, ATX-kokoinen emolevy, mahtuu sen sisälle. Tässä on tulee mukana kaksi tuuletinta, ei vetkinen. Täältä tulee yksi tuuletin, jos mitä väärässä on kuitenkin tuuletin tulee mukana, joten niitä ei tarvitse erikseen sinne hommata. Siellä näkyy takana kuvassa tuuletin. Ja tosiaan prosessori mukana tulee myöskin oma tuuletin, joten sitäkään ei tarvitse erikseen hankkia. Sillä, se, sillä pysyy tuo prosessori hyvin viileänä. Virtälähe, tämä nyt on tässä paketissa vähän huonohko, eli Corsairin ja cx sarjan ei ole kovin hyviä, mutta nyt kun puhutaan hintaluokasta, joka on 450 euroa, niin mä pistin tänne tämän, koska just Systemastorissa on tosi huono valikoima virtalähteiden kohdalla, ja halvin hyvä virtalähe oli jotain niin lähempänä 70 jo, joten niin kuin, ei oikein pysty vaan ottamaan niin kallista pakettia, minun mielestä. Eli siinä mielessä kannattaa harkita jopa Jamesilta ostamista, koska siellä oli paljon parempi valikoima virtalähteiden kohdalla, saapin varrella laadukkaamman virtalähteen ja siten myös paremman. Ja nyt tässä paketissa myöskin on se Emolevyn bios -päivitys mukana, koska tässäkin Emolevyssä ei todennäköisesti ole valmiina sitä uusinta BIOS-versiota, mutta itse asiassa jos tarkkoja ollaan, niin tänne pakettiin, mikä on, niin, tänne tulee näkyviin, en tiedä tuleeko itse paketti, mutta jonnekin tulee näkyviin, <laughs> me en ei tiedä, kun se on uusi juttu vielä, Tulee näkyviin, että siinä on se uusi bios ja se tukee sitä, siinä on semmoinen leima, mikä siihen pitäisi tulla, mutta ei ainakaan vielä vielä nähnyt sitä missään tuotteessa varsinaisesti. Enkä tiedä siis, minkä näköinen kunnolla se on, mutta me vaan jossain näin se. Eli tämmöinen on tosissaan tämä paketti. Tääkin, tälläkin pelailee ihan yhtä hyvin kuin tuolla toisella paketilla, kunhan muistit ovat nopeat ja näin edespäin. Ja tässä kanssa joutuu sillä XMP-profiilin -pro, XMP laittamaan biosista käyttöön, jotta se toimii täydellä nopeudella. Muuten se toimii sillä nopeudella ja silloin näytön ohjelmien suoriskuku kärsii. Viimeinen paketti. Mä nyt kasasin kompletistikin vielä paketin, koska parempi, että on kolme eri paikkaa kahden sijaan. Mutta täällä on se ongelma, että täällä ei ole, niin kun, tai minun en ole löytänyt ainakaan. Me en ole ainakaan löytänyt se, mistä niin sitä, että pystyisi niin päivittämään sen biosin, tai että nämä näin sen biosin sulle. Mä en ole löytänyt tätä jostain sitä kompletilta niin edes koneen kasaustakaan. Mä oon kuullut, että semmoinen on, mutta mä nyt yritin katella kaikki nämä kategoriat läpi, kaikki nämä paikat. Korjatkaa, jos mä oon väärässä. Mä en vaan jostain sitä löytänyt sitä täältä näin mistään. Luulisin, lisää tarvikkeita tai jossain olisi, mutta ehkä minä olisin tämän sokea, minä olen löytänyt. Eli toisin sanottuna, emolevy on sama kuin Jimsin paketissa, kotelo on sama kuin Jimsin paketissa, Pit Nova, jep, Öö, prosessori on täysin sama. Täällä on se vähän huonompi virtalähe kanssa, koska virtalähteessä oli kanssa vähän huono valikoma kompletissa. Eli virtalähe on VS-sarja tai eikä CX-sarja, niin kuin tässä systeman paketissa eroa nyt ei ihan hirveästi ole. Mutta tuota niin. Corsair vengeä se muistit 3000 ja nämä on yhteensopivat tämän emolevyn kanssa. Mä oon tsekannut sen varmuuden vuoksi ja sitten tavan Seagate Parakuda Teran kovalevy. Joten varsin, varsin, hyvä paketti on myöskin. Tämä näin hinta on 446 euroa, mutta tässä on just ongelma, että ei pysty sitä biosia päivittämään, joten mä en ehkä ihan voi suositella tässä tapauksessa kompletista ostamista ainakaan vielä. Mutta jos sä katsot tätä videota niinku vaikka kuukauden tai parin päästä, niin silloin tässä näin on jo se uudempi versio erittäin todennäköisesti joten silloin voi jo täältä näin ostaa, jos se hinta on täällä halvempi. Nämä hinnat vaihtelevat niin nopeasti, että on hankala sanoa, että milloin, milloin kannattaa mistäkin ostaa. Mutta hei, minä nyt muistaakseni on sanonut kaiken tarvittavan tästä näin kaikista paketeista ja hypöttänyt kaikki mahdolliset muistin nopeuden merkitykset sun muut. Yksi asia vielä, jos ostatte muistia ja että haluaa nimenomaan ottaa näitä muistia, mitä näissä paketeissa on, ja haluatte ottaa vaikka niitä 2133 mhz muistia, niin varmistakaa, että tuo, otatte muistit, jotka on kaksi kampaa, Eli tässä tapauksessa kaksi 4 gigan kampaa on paljon paljon parempi vaihtoehto kuin yksi kahdeksan gigan kampa, vaikka yksi kahdeksan gigan kampa onkin halvempi. Ja syytähän on se, että kun on kaksi kampaa, niin pystyy nämä muistit ja prosessori hyödyntämään Dual Channel-ominaisuutta, jolloin käytännössä silloin se on pystyy niinku suoriutumaan tehtävistä paljon nopeammin kuin se parempi muistiväylä, eli kaksi kampaa yhden sijaan ja niin edespäin. Mä en nyt sen tarkemmin mene, mutta ottakaa kaksi kampaa yhden sijaan, te saatte aivan merkittävän boostin, se on jotain luokkaa 15 prosenttia ainakin eroa. Ja sen puolesta oikeasti. Oikeasti ostakaa kaksi kampaa yhden sijaan, mä en tiedä miksi me toisen tätä tota samaa koko ajan. hei, jos että videon tosiaan tässä jotain apua tykkää, kommentoi ja tilaamista, jos kanavissa sitä vielä miellyttää silmä. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens.